Tervetuloa uuteen videomeininkiin. Is jopa hullu mieli. Jengi tietää, what's good. Mikä on sun suuri pelko? Yeah. Mitäs pelkää? What's good? Bro, mä pelkään midi, bro. Hey! Mutta tilaa, order that shit, tää boy. Hey bro, mistä tilaa? Bro, sä tiedät, kuka tulee sun koti ovelle, bro. Mä näen sut. Tää bemari sun päälle, bro. Different, bro. 5-5-0 bussi. Kurva sun päälle, bro. Hey! Mikä on sun suuri pelko? Mun suurin pelko? Ei oo... Pimeys! Ensimmäinen kysymys, mitkä teidän nimet on? Väinö Pannari. Konsta Korhonen. Patrick. Gorde. Iivari. Juho. Mä oon Bea. Arjel. Ja mä oon Armas. Hausko tutustua, mun nimi on Alhan. Moi. Moi. Hausko tutustua. Hei, päivän pääkysymys tänään. Mikä on teidän suurin pelko? En mä tiedä, ehkä krokotiili. No en mä tiedä, ne on vedessä ja pelottavia. Ne on vedessä. Varmaan tiikerit. Varmaan, mitkä tiikerit? Tiikerit. Miksi? Tiedätkö, ne voi olla söpöi, siistei. Niillä tulee nälkä, niin vaan safkaa sut. Eiks niin? Joo. Joo. Mun suuri pelko on jäädä auto alle. Tää keskustas menee paljon autoja, tiiätsä? Se on ajankohtainen. Jaa. Ei ajankohtainen. Autot on kyllä aika ajankohtainen. Joo. Meillä on ollut nyt monta vuotta. Joo, on. Jaa, tossa meni esimerkiksi. Täällä on vitusti autoja. Eli sulla on iso chance jäädä auto alle. Joo, kyllä on. Mun suurin pelko on... No en mä tiedä, mulkin tuli toi auto alle jääminen. Mäkin pelkät auto alle. Joo, mut ehkä niinku... Kirkkonummel mieluummin niin kuolee sille. Eli mennään veljää. Sua pelottaa nimenomaan auto alle jääminen kirkkonummelle. Joo, joo. Tällä se ei oo niin paha. Joo, joo. Mitä vittaa? Kengät 110. Sit mulla on nää housut, kato, nää housut. Sit tää oli 40. Sit tää on... Mä oon jäänyt auton alle pari kertaa. Sä kävelet vieläkin? Ihan, mä kävelen ihan hyvin, niinku silleen... Voit näyttää meille, mitä kävelet? Tälleen mä kävelen. Mä pelkään varmaan eniten niinku hukkumista. Osaatko uida yhtä hyvin kuin kävellä? En mä tiedä. Mä sille, kyllä mä osaan uida, mutta mä vaan pelkään hukkumista. Joo. Mut tietenkään sä et voi uida paremmin kuin käveleminen, koska niin, kuitenkin niin. Sä oot ihminen, etkä kala. Niin, uimisessa niinku väsyy vähän. Joo, ja ihmiset on tehty nimenomaan kävelemiselle, eikä niin. Kengät on 3. Road menee. Mä haluun saada puukosta. En mä pelkää mitään. Bro, come on, man. En mä pel... Veli, kyllä sä pelkää. En oikeesti. Okay, miksi sä katsot tolleen? Ujosti. Mikä äijän nimi on? Eeli. Eeki. Ale. Burhan. Mä oon Panda Filippo, ne jotka tuntee mua varmaan ne tietää. Hashtag lit elämä. Mitä helvettiä teet? Mitä helvettiä sä teet? Just nyt mä kysyn just niinku mitä teette. Älä vittu naura saatana. Yeah. Älä naura. Jumalauta just. Fuck you, sanotaan näin. Hei, älä nyt. Älä jumalauta naura. Fuck you. Se ei oo mikään hauska juttu. Mikä? Niinku elämä. Ei todellakaan. Elämä sen kuin... Mutta ihan oikeesti, ei. Ei. Hei, säkin naurat nyt. Kyllä mä naurat. 10 vuotta mä oon joutunut vittu olemaan tän paskan kanssa. Mikä on teidän suuri pelko? Mun pahi pelko on ehkä silleen, että mä menen nukkua ja sit mä en vaan herää. Varmaan muijat. Sä pelkäät muijia? Ne, ketkä jättää ja rikkoo sydämen, teeks? Oh, perseet. Estää sut, sit sä oot heartbroken ja sit sä itket. Vuosia. Joo, sen takia sulla on tää. Tää ei ikinä jätä. Mä suuri pelko. No sille kuollaan ja sille niinku sä oot saavuttanut sitä, mikä on ollut sun tavoitteena. No sille mä oon ite kotoisin Afganistan, niin tehdään siellä niinku rakentaja vähän. Eihän teet Afganistanista Wakanda? Vähän niinku tehdään sitä, rakentaa sitä maata vähän parempaa sun. Niinku Wakanda? Yes sir. Sä et tiedä mikä on Wakanda? Tiedän. No? No just toi, että niinku vähän niinku mitä sä selitit. Sä tiedät mikä on Wakanda? No en. Wakanda forever! Legit käärme. Käärme? Jaa bro. Yks käärme? Joo. Kuka käärme? Siis käärme. Mä pelkän käärmeitä. Ylipäätänsä käärmeitä? Mä luulin yks tietty käärme. No. Kaikki nostelu sen kanssa. Mitä? Ne jotka asunut Afrikassa kyllä ne tiedä mitä mä meinaan. Kuvittelen nyt sä nukut vaan yöllä yhtäks sä kuulit katu jäi! Äiti tuli käärme, nää bro, jo fresh. Onks toi niin lit elämä? Tai joo. Toi ei oo yhtään lit, toi on vaan elämä. Tää on vaan elämä. Mieti se kaverikin haluu pitää lit elämä. Mitkä teidän nimet on? Mun nimi on Luka. Olavi. Emil. Samuel. Evert. Mun nimi on Jone. Matias, saisko tutustua? Mun nimi on Alharit. Mukava tutustua. Mukava, erittäin. Okei. Sulla on hyvät käytöstavat. Kiitos. Joo. Samoin. Kiitos paljon. Nyt sulla on vähän liian hyvät käytöstavat. Nyt vähän tone down. Mikä on teidän suurin pelko? En mä tiedä, se olisi vähän ärsyttävää, jos mut puukotettais. Mikä olisi pahin paikka, mihin sua voitais shänkää? Toi on vitun paha. Se on joku niinku rastila. Mä mennään sun ruumiin osaan, veli. Toi on vaikee. Kerro, miksi rastila? Saisin tietää, että mun shänkättäis sen takia, jos mä menin rastila. Se olisi ollut mun oma syy. Jos mä haluaisin, että mun shänkättäis jossain, mä haluaisin, että mun shänkättäis just tässä. Tässä? Silleen Hesari tulee ottaa kuva sun ruumiissa. Varmaan silleen, että tuohon vitusta hämähäkkei. Ja joo. Sinne kaikki tippuu mun päälle. Arkanofobia ja tällaista. Arkano? Että, joo. Kelaa joku 8 jalkaa ja... Se on vähän näästi. Mutta miksi se on näästi, though? Mä en ymmärrä mikä, koska esimerkiksi mun kohdalla... Sä tykkää
tykkäät jaloista? Eikö OK tykkää jaloista? En kommentoi. Mä en sano, että mulla ei mitenkään jalkoja fetissi tai mitään, mutta sille onks jotain pahaa? Omasta mielestä kiristä outoa, mutta kaikki tykkää mistä tykkää. Mä en oo täällä tuomitsemassa ketään. No mitä fetissiä sulla on? En mä tiedä, mä tykkään mimmeistä. Mimmeistä? Mimmi on sun fetissi? Joo, se on mun fetissi. Okei. Okay. Mitäs se hämähäkki on mimmi? What? Ei silti. Ei. Koska se on hämähäki. Joo, samalla tavalla. Silleen, ei se ole beast reality sitten. Ja vaikka jos sulla on koira, joka on narttu, en mä silti tykkää siitä. Eks ihan niin? Samalla tavalla. Älä yritä tehdä mulle tolle. Suuri pelko on, että mä menetän mun V-buksit. V-buksit? Joo. Mulla on paljon V-bukseja. Paljon sulla on V-bukseja? Joku 100 000. 100 000. Mikä on sun suuri pelko? Vesi. Vesi? Mä en osaa uida. Äijä, sama. Legit mäkään osaa. Ei legit mäkään osaa. Miksi sä osaa uida? En mä tiedä, mä oon ikin opetellut. Joo. Mikä horoskooppi sä oot? Kaksonen. Onko toi horoskooppi? En mä salee tiedä. Onko? On kaksonen horoskooppi, okei. Okay. Mä mietin, mä oon vesimies. Niin se olisi ollut aika hassu, että mä oon vesimies, mutta mä silti osaan uida. Eikö se ole hauska? Mikä sun nimi on? Osmo, Oskari. Väinö. Mitä sun laina? Yeah. Väinö. Jimi. Eero. Max. Mun nimi on siis tosiaan Alha, hauska tutustua. Me ollaan kyllä tavattu varmaan 3 vuotta sitten ekan kerran. Joo. Kyllä mä tiedän. Joo, mut mäkin tiedän sut, mut tää on video varten. Joo. Ja tää hauska tutustua. No hauska tutustua. Moi Alha. Oikea. Hei Osmo, päivän pääkysymys tänään. Mikä on teidän suuri pelko? Ehkä tyttöystävä. Tyttöystävä. Miks? Se huutaa mulle. Se huutaa sulle? Joo. Koska mä oon tyhmä. Mikä saa sut tyhmäksi? Joo, mä ostin oranssin mopoa ja mä ostin 32 vuotta vanha auto ja se kuluttaa ihan liikaa mun lompakolle. Oranssi mopo-auto on kyllä vitu tyhmä juttu. Mitä vittu sä kelasit? Mitä sulle on kimma, jos sulla on vittu oranssi mopo-auto? Ehkä se, että mulla ei oikeesti ole yhtään rahaa. Mä käyn aina 9 jälkeen kaupassa illalla, niin saa jauhelihaa -60%. Eli sä et osta ellei se ole 9 jälkeen? Eli periaatteessa jos sulla on nälkä, sä menät kello 9 asti. No mut, tiedätkö, mulla on yleensä stackis silleen. Mulla on tälläkin hetkellä joku 5 pakettia ainakin. Isot koirat? Joo. Entä pikkukoirat sitten? Ei niillä mitään väliä. Jos on iso, niin pomppaa sydän kurkkuu. Joo. Niin sanotusti. Vitusti kurkkuu. Iso kurkku. Iso dogi kurkku. Tykkäätkö sä pienestä enemmän kuin isosta? Niinku koirasta. Mitä vittu mä en? Siellä on se pieni koiri enemmän kuin isoja. No siis isompi, mutta on pieni tässä pelko. Mutta isommat on jees, eikö se oo? Eikö näin oo? Joo, sun mielestä oli. Mun suurin pelko, mun kaveri Daniel. Se aina saa mut ongelmia. Ihan aina kun mä oon sen kanssa. Me paskottiin koulun ovi vahingossa ja jouduttiin maksaansa. Mutta oli vahinko? Se ei ollut vahinko. No mitä vittu sä selität? Mitä te onnistuitte tässä? No siis mä venin skedellä koulun ovesta läpi. Mitä te oli Danielin vika? Hei, mitkä teidän nimet on? Mattias. Pietari. Aleksi. Miko. Peippo. Jemina. Onks sun poikaystävä fine, että mä haastattelen sua? No... Se kattoo mua vähän vihaisesti. Antaa sen kattoo. Jape sanoi joo. Tää on jäljikin vihainen. Jape! On se, siltä ei kysytä. Jape sanoi vaan okay. What? Okay. Päivän pääkysymys. Saaks mä sun numeron? Mikä on sun suurin pelko? Mut kyllä mä sanoisin, että niinku joku pitäisi valkata. Se on ehdottomasti, jos vanhemmat sais mut kiinni actionissa. Kämpillä, oot tuonut sinne jonkun kivan Mirkula. Ja se on oikeesti paha. Kyllä sä tiedät. Se on. Legit oikeesti ei tarvi pelkää mitään. Miksi sä kosket mulle? Ei oikeesti tarvi. Läpä. No, tiedätkö, kyllä niitä tiedätkö pelkää jotain, tiedätkö, että joku tulee ja sitten tekee jotain pahaa. Mut periaatteessa ei pitäisi pelkää. Okei, no mut mitä sä pelkäät? No... Mennään seuraavaan. Kuin pitkä sä oot? 2.10 metriä. God damn! Mikä on sun suurin pelko? No jos mä kaadun ja lympää. Joo. Tiedätkö mä kaadun korkeammalle? Joo. Sulla on pidempi matka ja sun pää on sulla. Elävältä hautaaminen. Toi olisi kyllä nihkeä. Mikä ei pelota sua yhtä paljon kuin se, että sut haudutaan elävältä? Että äijä herää aamulla muistakaan samasta pienestä. Mä oon varmaan se, että mulla ei rahaa enää. Mistä sä saat sun rahaa? Jemina. Missä on oikeesti? Mä käyn siis ihan laillisissa töissä. Missä töissä sä käyt? Ihan tässä kulman takan baarissa. Okei, selvä homma. Mut se suurin pelko, että sulla ei ole rahaa. Miksi? No en mä voi sitten, että sä silleen elää tälleen, miten mä elän. Mun vuokra on aika kalliis ja sit mä elätän niinku, tiedät silleen, muut aiks silleen hyvillä. Mä niinku shoppailen aika paljon. Shoppailet paljon? Meneekö sulla tosi paljon rahaa vaatteisiin? Ja baari. Vaat, sä oot baarissa duunissa, sulla silti menee sinne rahaa. No joo, mut mulla on semmonen kortti, millä kuitenkin saa alennusta baareista. Esim. Meidän, saaks tähän laittaa mainosta? Laita vaan, mä leikkaan sen. Poisko? Ei, sisään. Elikkä siis... En mä tiiä. Onko mikä noin iloinen? En mä osaa heittää. Mikä sulla isoin pelko, man? En mä tiiä. Joku iso joukko ottais...
kyytiin ja en mä tiedä vitsi. Iso joukko ottaisi sut kyytiin. Joo. Ja tekisi jotain pahaa, en mä tiedä. Mitä, millaista pahaa sulle tehty? No jotain tuon tapasta, kun elämältä on toinen. Mä en tiedä. Tää ei ole hauskaa kyllä. Lopetetaan. Lopetetaan. Kiitos. Mä en osaa vastata.